Olemme hiilineutraaleja vuoteen 2035 mennessä. Lammin ikkunat ja ovet valmistetaan Suomessa. Lammin ikkuna Oy on suomalainen perheyhtiö ja valmistusta on tehty yli 50 vuotta Lammin kirkonkylässä. Sähkön käyttö on merkittävä osa meidän tuotantoa ja me tarvitaan kumppani, jonka kanssa voidaan kehittää ja ylläpitää tätä omaa osaamista. Lammin ikkuna on tämmöinen meidän pitkäikäinen asiakas ja he on hyvin pitkällä heidän tämmöisessä hiilineutraaliusmatkassa. Että heillä on esimerkiksi täällä aurinkopaneelit ja sitten he on hankkinut tämmöisen ekoenergia, uusiutuvan energian, joka on tämmöinen Suomen luonnonsuojeluliiton tarjoama sertifikaatti siitä, että se energia on uusiutuvaa. Yhteistyömme Lumme-energian kanssa on auttanut kehittämään resursseja ja tavoitteita. Olemme hiilineutraaleja vuoteen 2035 mennessä. Haluamme olla esimerkkinä, että teollista tuotantoa tekevä yritys voi olla oikeiden kumppanien avulla vastuullinen. Lumme-energian kanssa vastuullisuuden eteen me voidaan tarjota esimerkiksi tämmöistä energiajohtajapalvelua, joka on tämmöinen kokonaisvaltainen vastuullisuuteen ja energiatehokkuuteen liittyvä paketti yhdeltä luukulta. Vastuullisuus on tärkeää yrityksille ihan sen takia, että meidän maailmassa on tosi paljon kaikkia kestävyyshaasteita ja tietenkin yritykset haluaa myös niihin reagoida, mutta sen lisäksi regulaatio on kehittynyt oikein voimakkaasti tässä viime vuosien aikana ja esimerkiksi nyt vuodelta 2024 tämmöinen kestävyysraportointidirektiivi astuu voimaan, joka tarkoittaa yrityksille sitä, että heidän pitää tarkemmin heidän ympäristövaikutuksiaan mitata ja sitten esimerkiksi tämä hiilijalanjälkilaskelma on semmoinen hyvä paikka aloittaa se. Ymmärrys siitä, kuinka me sähkön käyttäjänä ja meidän asiakkaat sekä sähköä kuluttavat voimme omilla valinnoillamme ja toimillamme nopeuttaa siirtymistä vihreämpään suuntaan. Sähkösalkkumme hallintasopimus Lumme-energian kanssa on ollut ehdottomasti parasta.